päivää. Morjesta. Mä nyt kerron sulle. Minä olen Johanna Lehtipuu ja työskentelen S-Pankissa sijoitusasiantuntijana. Mä toimin S-Pankissa sijoitusasiantuntijana. Tällä hetkellä toimin sijoitusasiantuntijana S-Pankissa, eli sijoitusneuvontaa henkilöasiakkaille. No sijoitusasiantuntijat niin keskustelee meidän kuluttaja-asiakkaiden kanssa. Me käydään siellä vähän aina läpi sitä asiakkaan elämäntilannetta ja sitten vähän aina kysellään, että minkälaista tuottoa asiakas haluaa ja minkälainen on se riskinsietokyky. S-Pankissa meillä on sijoitusasiantuntijat toimii palvelukeskuksessa. Me palvellaan meidän asiakkaita puhelimitse sijoitusasioissa. Verkkosivuilla on ajanvarausjärjestelmä, mistä saa valittua itselleen sopivan ajan. Meillä on 11 sijoitusasiantuntijaa siellä. Mun mielestä on ihan mahtavaa, kun me soitellaan niinku ympäri Suomen. Mutta se, että siellä on kumminkin niin eri lähtökohdista ihmisiä, eri tavoitteita, eri ajatuksia, niin jokainen päivä loppupeleissä on ihan erilainen. Sitten on mukavat työkaverit myös. Niin, koska ne kertoo ihan yhtä tyhmiä vitsejä kuin minäkin. Vuosittainen tuottoprosentti, niin se on, että mitä se rahasto on tuottanut esimerkiksi viimeisen vuoden aikana. Ideana kuitenkin se, että se sun alkuperäinen pääoma kasvaa. Siellä on rahaston hoitaja, joka analysoi markkinaa, tekee muutoksia siellä. Niin tällä rahaston hallinnointipalkkiolla katetaan ne kulut, mitä sitä rahaston hoitamisesta tulee. Mikrosäästäminen. Se on just tämmöistä niin kuin arjen pienistä puroista. Eli just esimerkiksi sitä, että sä pystyt siitä jokaisesta korttiostoksesta laittamaan esimerkiksi sen euron sinne sivuun. No, jos me ajatellaan korkoa korolle, niin sehän idea on se, tai se, miten se lähtee liikkeelle, niin alussahan se tuotto on tosi pientä. Laittaa 100 euroa ja sitten siihen saa tuottaa 10%, niin seuraavana vuonna se pääoma, mistä lähtee liikkeelle, niin on 110 euroa. Ja tähän tulee taas se tuotto ja sitten taas se pääoma kasvaa. Eli se on eksponentiaalista se kasvu. Eli olen piirtänyt tässä jatkuvan rahastosäästämisen. Eli tämä aaltoliike tässä kuvaa kurssivaihteluita. Sinne on mennyt 50 euroa säästöä joka kuukausi. Että kun sinne säästää säännöllisesti joka kuukausi, niin se ei haittaa, että ne kurssit tulee välillä alaspäin. Vaan silloin esimerkiksi niitä rahasto-osuuksia saa paljon edullisemmin. S-Pankki on yllättävän helppo. Yllättävän edullinen. Ihan sieltä on mainintaa tullut edullisuudesta, mutta ilman se, että laatu kärsisi. Kaikki on semmoiset niin kuin perusasiat on hyviä, mutta niistä ei ole tehty liian monimutkaisia. Jos meillä on S-Pankissa hyvät sijoitusammattilaiset töissä, jotka osaa kertoa just asiakkaan tarpeeseen sopivan sijoitusratkaisun. No ihan 10 eurolla voit jo aloittaa. No, sillä loppupeleissä ei ole merkitystä, että ei ole lompakon paksuudesta kiinni se, että kuinka paljon siellä pitää olla sitä rahaa. Että onko sulla 10 vai 10 000 euroa, sillä ei ole loppupeleissä mitään merkitystä, koska se tuotto on prosentuaalisesti täysin sama, siitä summasta riippumatta. Bonusrahaston palvelu, se on varmaan meidän suosituin säästämisen palvelu. Joo, eli periaatteessa se, kun sä S-ryhmän liikkeissä käyt pyörähtämässä ja saat sitä kautta niitä bonuksia, niin nehän pystyy suoraan ohjaamaan rahastoon. Avautuu erillinen rahastotili, johon ne bonukset aina sitten menee. Ja kun se tilin saldo on vähintään 10 euroa, niin sitten ne ohjautuu sinne rahastoon. Eli sä voit kerätä sitä 10 euron pottia vaikka 5 kuukauden ajan. Et kunnes se tulee sitten täyteen, mutta kyllä ne aika helposti 10 euroa bonuksia kerätty. Kun olet perinnön, niin kannattaa siinä vaiheessa olla yhteydessä pankkiasiantuntijaa, keskustella, mihin sitä kannattaisi järkevästi käyttää. Tillään pitkään pitäisi vaan se, että etsisin sille jotain tuottavampaa vaihtoehtoja. Totta kai rahastosäästämiseen liittyy aina riski. Jotta sä menettäisit kaikki sun rahat, niin kaikki pörssikurssit pitäisi laskea samanaikaisesti nolliin siinä kohtaa. Ja aletaan maksaa oravan nahoilla ja niillä on enemmän käyttöarvoa sijoissa. En ole kyllä koskaan kuullut sellaista tapauksesta, että olisi koko pääoma menettänyt. Mä säästän joka kuukausi tietyn summan. Säästämisen ja sijoittamisen avulla sain ostettua ensimmäisen asuntoni. No, mulla on sekä suoria osakesijoituksia että sitten rahastoa.
rahastosijoituksia? Aloitin ihan rahastosäästämisestä, rahastosijoittamisesta, aloin niitä tutkimaan, mutta sitten loppupeleissä se kipinä kasvoi ja halusi niinku itse olla enemmän tekemässä niitä sijoituspäätöksiä. Sitten siirryin ihan suoriin osakkeisiin. Suoriin osakesijoituksiin jonkun verran. Se on mielenkiintoinen, poimii mielenkiintoisia yhtiöitä ja sijoittaa niihin. Mutta sitten kun mä haluan helppoja ratkaisuja, niin kyllä mä sitten valitsen rahastot. No itsellä löytyy muutamaa S-pankin rahastoa. Löytyy ihan asuntoa, metsää ja sitten säästörahastoja löytyy kanssa.